Unreal Engine. Scream! Hei, vaan taas kaikille. Tervetuloa jälleen kerran uuden kauhupelin pari ja myös indie-kauhupelin pari pitäisi olla sanoa, mutta tänään vuorossa on Scream! Jostain kumman syystä Screamista tehdään leffa. Huomaatteko, että mä oon vähän out of loop tänään, mutta tää siis tehtiin peli, joku tämmönen niinku vaan teki tällaisen hauskan peli sille, tässä on tää killer mode olemassa, eli niinku tulossa, jossa toisin sanoen vähän niinku kait niinku Dead by Daylightissa pelata, että sä voit pelata tällä killerille ja sitten muut pelaa niitä selviytyjä tai tälleen, en mä tiedä, mutta mennään story mode, tää on vaikutti tosi mielenkiintoista, koska Scream, varsinkin ensimmäinen Scream, se oli hyvä leffa, se oli oikeasti nautittava leffa. Jatko-osat oli silleen ne aina huono, niin mitä pidemmälle ne meni. Woodsboro, California. Vitsi, että on muuten äänet kovalla. Kiitos. Mikä tää musiikki on? Älä sano, että on joku saakeli niin kopuun raitettu. He's waiting me to the pool, I'm so excited. Voinko mä juosta? Ei. Mä juoksen vaan niinku... Mikä tää biisi on? Mikä tää biisi on? Ja mä oon niin badass henkilönä, että mä vaan voin vaan kävellä tälle niinku keskellä katua. Ja nyt on pakko tehdä se, mitä kaikki tekee. Aaaaaa! Skörtti! Tön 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 tön! Siellä se oli. Oot sä siellä? Come on! Mä oon ollut huvittu, jos mä seisut tuolla. Okei, mä hyppän. Ai toi se osa mun. Elä huoli, sä et nähnyt yhtään ketään. Ainoastaan mustanaamaisen Ghostfacein. Beatit on takaisin! Sä tulet tekemään niin paljon vihollisia, sinä tyhmä bitch! Enkin ettei sanoa, mikä se on suomeksi, koska YouTube on varmaan silleen, että hei! Ensimmäisen 5 minuutin aikana sulla on jotain pahaa sanoa. Pool parkin! Cool! Okei. Onpa sinemaattinen kamera. Tähän pitäisi vaan kuulla sitten musta tön Terminaattorin se. Okei, ja voinko mä vieläkään juosta? Mä en vaan vieläkään juosta. Mun pitää kävellä hitaasti. Where the hell did John go to? Ja minne hitto mun hieno biisi meni? Mä kaipaan mun biisiä takaisin. Knowing him, he'll want to surprise me in the pool if he's inside the door must be open. Mä tikkaan, kun tää, niinku, tää objektiivi markkeri on vähän niinku toi Screamin naama. Tai Ghostfacein naama. Niin se oli vähän silleen, että onkohan järkevää mennä tänne. Let's go! Okei, let's go. Vitsi, mä kiilän kuin mikäkin muovinen nukke. Mun käet oli ihan kuin vaseliinis. Odotalo. Tonight you will be mine. Don't try to escape. I close the doors and hit the key. I'm going to change my clothes. Wait here or follow me. Hey my god, mikä käveli. What the fuck, dude? Dude! Miten sä voit vaan kävellä tolle kunnon smug ass? When he does that, he makes me horny. I can't wait. Uhu, voiks me mennä uimaan? Oh, come on, me ei voi mennä edes uimaan. Oh, come on, me ei voi edes mennä uimaan. Ei ollut edes sama biisi, tää peli on ihan huono. Okei. Okay. Kerran se ilmiselvästi niinku... Makes her horny, it's good. Kato, verta. Hyvä. Tiedättekö mitä se meinaa? Tadadadaa! Se... Nyt sä et saa valitettavasti pesää tänään, Jenny. Is this a joke? Minne sä tapoit sen ees? What the fuck? Tää vähän näyttää hauskulle toi. Mut hetkinen, a phone is ringing, I better take a look. Really? Ootte tosissas? Sä aiot ottaa, joo, okei, okay, sure. Missä se puhelin soi? Halo? Missä se puhelin soi? Halo? Onko se mukaan täällä vessassa? Oh god, mä näin itseni sisälle ja en tykännyt siitä, mitä näin. Okei.
Eli nähtävästi se on... Wait, what? Oh god, vitti to... Pääseks meistä täältä minnekään? En todellakaan. Okei. Okay. Mä vähän häiritän edelleenkin se, että mä en voi mitään muuta tehdä kuin kävellä. Mä vähän ottaisin niinkun... jalan alleni vähän niinkun... nopeamman tahdin. Halo? Onko se täällä? Tuolla on puhelin? Tai no okei, sinällään käy järkeä, koska jos tulee sattuma joku tapaturma, niin sitten sä niin kun on heti lähellä, voi soittaa ambulanssi. Siinä tavalla käy kyllä järkeä. Alright. Hello? Kuka siellä soittelee? Missasit sä mua? Nyt sä oon valmiuden. John, seriously, I'm scared now. Stupid guy, I wanna go home. Okei, okay, nyt mä juoksen ihan automaattisesti. Alright. Tästä... äänimaailmasta tulee vähän mieleen Slender se peli. Se 8 Pages. Koska siinä on tommos... Don! Don! Okei, okay, voiks mä vaan niinku sit lähtee pois? Can I? Nope. Vaikka hieno iso exit tossa on, niin mä näköjään voi lähteä poiskaan. Okei, okay, haloo, mitä mä sit teen? Häh? Where am I going? Mitä mä teen? Onks mulla mitään objektiivia? Halo? Mä voin hypätä? Mä voin tehdä yhtään mitään muuta kuin vaan stäppäillä tälle. Läp, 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 läp. Okei, okay, pitäis mennä takaisin tänne. Hei, veriläikkö. What the fuck? Oi saatana! Onneks on titaampi kuin minä! Let's get out now! Wait, what? No en mä voi, koska sun pitää löytää ne avaimet. Jesus, mä en tajunnut, että se niinku oli tuolla! Se säikäytti! On se vielä mun perässä. Hitto, sä oot hidas! Bye, bitch! Miks mä menen tänne, koska tää on... Tää no eihän tää umpikuja oo, mutta tota... Oh god, toi on tosi creepy, kun se kuuluu toi... Vittu perässä. Oh god, oh god, oh god, oh god. Missä täällä on avaimia? Mä toivon. Wait, what? Hei! Vittu, se on fiksu! What the fuck? Siellä on AI kunnossa, dude. Sä tajusit, että mä aion kiertää ympäri. Ei, elä. Hei, come on, dude. Mä arvistan, kun mä voin oikein peruuttaa. Jos mä koitan painaa perä, niinku... Come on, dude. Tehdäänkö me oikein sitten tää ring around the roses? Hei. Tuu tänne, Sagli. Bye, bitch! Älä sä, että se oikeesti nyt päätti taas kääntyä. Ei, mitä se pathfinding on fiksua? Shit! Alright, go! Muu sattui. Jesus! Alright. Okei, uusi yritys. What the hell is going on? I must find that keys! Mut mä en oikein tiedä, missä ne avaimet voi olla, kun en mä oikein, ei täällä muuta oikein paikkaa oo ku nää. Tää pool. Wait, what? Oh, hello minä! Kiva nähdä mun korporeaalinen minuuni tossa. Terve. Hei, hello. Hyvä, nyt mä voin kattoo itteni facein. In the face. Sä dude oikeesti lähit kauempaa reittiin. Tai se mä tiedän heti, kun se oh, really? Come on, dude! Mä vaan haluaisin löytää ne avaimet, okei? Okay? Kääntyykö se nyt takaisinpäin? Ei sentään. Haha, bitch! Mut hei, missä hitossa ne avaimet voi olla? Koska niinkun... Ei täällä oo mitään. Mä toivon luoja, että ne niinku kiiltää sille oikeesti sille hyvin. Koska... Mä veikkaan, että ne on vessassa, mutta jos mä menen vessaan, mähän tähän umpikuja. Tähän on... Ah, se on siinä. Got it! Tää on umpikuja! Fuck you! Siis, miten mä voin tossa mukaan sitten voittaa? Koska kyllä sä saa mut kiinni anyways! Mutta okei, nyt mä tiedän, missä se avain on. I'm out, bitch! Tuu vaan sieltä, bitch! Voinko mä tähän niinku Ring around the roses. Hyvä, voi! Haha! Vittu, onneksi sä et voi hypätä vittu penkkien yli, koska sä olet huono! Sä olet vaan huono! Huono olet sinä siinä, minä voitan sinun, you bitch!
Alright? Mitä nytten? Mitä nyt tapahtuu? It wasn't John. It wasn't John that. No, ei varmaan, se ei ollut kyllä John that. Miks mä oon ihan märkä? Taas tottakai mä oon varmaan ihan hies. Let's get out of here. John could be in danger. Oh, Mr. Craven was here. Ai niin, tää lukikin, että oli tehty Game Jamiin tota... Jos joku ei tiedä, niin Mr. Craven on tota semmonen kauhupelien YouTubettaja yleisesti. Ja itekin on seurannut häntä. And John is dead! Kuka olisi arvannutkaan? Okei. Eli... Okei, voiks mä vaan nyt sit niinku poistu? Oh, se jatkuu vielä. I need a car. I'm gonna go to the car. Aha, totta kai. Bitch. Sä et saa mua kiinni. Oh my god, I get him. Someone must help me. I need help with this. It's better to find a hiding place around here. Mitä mä mukaan voin löytää niinku joku... hiding place? I'll try in the back of... In the back of these houses, really? Okei, mennään sit takapihalle. Onpa iso takapiha, jos ei ole yhtään mitään. Mä vähän epäilen, että ei oikein totta. Oothan sä siellä, totta kai sä oot perässä. Of course you'll be back. Mä en osaa puhua. Mä koitin sanoa jotain hienoa ja siistiä, mutta nope. Okei, dude. Mikä back of? Pitääks mun käydä kaikkien, mitkä on takapihat läpi? Okei, hei, takapiha! Onks täällä jotain, mitä... Toi näytti semmoselle, ihan kun mä oisin voinut mennä sisälle tonne. Mutta en mä tiedä. Uskallanko mä kokeilla sitä uudestaan? Ehkä en. Okei. Okay. It's fine. Okei, okay, mä menen tänne. Täällä on sitä autopihassa. Mikä se tarkoittaa yleensä, että siellä on ihmisiä paikan päällä? Hello! Oh, hello! Wait, what? Where did he go? No mene sinne saakeli sisälle, eläkä ja mietti minnekään, koska tulee jostain nurkan takaa se hyökkää sun kimppuun. Oh, what the fuck? What the? Tää on sama reaktio kuin mulla tuolla Jenillä. Okei. Sori, kun mä en muista sun nimeä, Nukke. Alright! Okei, se oli... Sanotaanko näin, että jos niinku tehdään tommosen lyhyen Game Jamin peli, niin toi pyöri hyvin. Siinä ei oikein ollut mitään bugeja vastassa, mitä minä ainakin minä en aikanaan löytänyt. Aha, ja peli vaan päättää mutta itse. Mutta oli tosissaan jännä. Oli kyllä niinku kyllä mä dikkasin. Tuossa ilmiselvästi on niinku potentiaalia vähän enempää. Toi oli vähän harmi vaan, että toi AI oli vähän semmoinen liian simppeliä tälle. Mutta edelleenkin pitää ottaa se niinku kontekstina, että tää oli tehty tosissaan Game Jamia, eikä mihinkään erityisempää, että se ei ole mikään pitkä aika tehdä tätä. Mutta oli siis mielenkiintoinen ja hyvä. Ja kiitoksia heittää tuolla kehittäjälle, joka kehitti tämän. Ja oli kyllä niinku mielenkiintoinen. Mä en tiedä, mikä toi Nuken nimi oli tuossa lopussa. Oliko se joku Chester? En mä tiedä. Mä en muista sitä. Mä oon kattonut niitä leffoja, missä toi Nukke on, mutta siitä on pitkä aika, kun mä oon nähnyt leffoja. Mutta se näköjään päätti hoilla ton Ghostfacein meidän puolesta, koska se ei tykännyt siitä. Mutta hei, muistakaa se oikein kauneen nähdä taas ensi kerralla, ja se on moi moi!